seksuaalinen ahdistelu, raiskaus, pahoinpitely, tappo, murha, poliisin ylikuormitus, budjettien ylitykset, miljardiluokan kulut. Kaikkea tätä on maahanmuutto, elintasopakolaisuus tarjonnut Suomelle ja sen kansalle. Ja viimeinen äärimmäinen esimerkki, valitettava semmonen, tapahtui Kajaanin Otanmäessä, jossa 50 reilu suomalainen mies tuli 2 irakilaisen turvapaikanhakijan tappamaksi. No, vielä ei ole ihan sitä tarkkaa selvyyttä siitä, että oliko nämä 2 irakilaista saanut kielteisen turvapaikkapäätöksen ja oliko tämä siihen liittyvä asia jollain tavalla. Mutta jos näin on, niin pitäisi ottaa jotain onkeensa ihan niin kuin todella laajalla rintamalla. Mutta yksi asia, mitä on aikaisemminkin esittänyt, on se, että kun tulee kielteinen turvapaikkapäätös, nämä kaverit pistää saman tien lukkojen taakse, eikä niitä päästetä enää vapaalle jalalle. Ainoastaan pääsee ulos niistä tiloista, mihin ne sen päätöksen jälkeen on asetettu, on silloin, kun ne viedään lentokentälle, pistetään koneeseen ja kone palaa siihen maahan, tai ihan sama mihin maahan, mutta pois Suomesta. Uskomaton asia on se, että näin ei tällä hetkellä ole, ja olikohan nyt uusi Migrin joku korkeamman tason virkamiesjohtaja, joka sanoi, että ei tämmöisiä palautuskeskuksia myöskään tarvita, koska niihin sisältyy erinäisiä riskejä. No eihän niihin sisälly mitään riskejä, kun on suljettuja tiloja. Korkeintaan nämä turvapaikanhakijat, eli elintasopakolaiset, voi ärtymystään kohdentaa toisiinsa, jos ne eivät osaa olla kunnolla. Sekin on 1 000 000 kertaa parempi vaihtoehto kuin se, mitä kävi Otanmäessä. Ei varmaan sekään kajaanilainen uhri reilu vuosi sitten, kun tämä invaasio alkoi, ei varmasti tullut ajateltua tai ajatelleeksi sitä, että näin tulee käymään niin kuin kävi. Mutta moni on ajatellut, että jotain ikävää tulee käymään, ja sitä ikävää on ollut ihan ensimmäisestä päivästä asti. Ei ollut mitään positiivisia asioita. On ollut paljon unia ja vaaleanpunaisia hattaroita, että tulee koulutettua porukkaa ja tulee sitä ja tulee tätä ja multikultia ja kaikkea sitä ihanaa. Mutta yksikään tämmönen unelma, jota kaikki valtamediatkin on paukuttanut päämärkänä, niin mikään niistä ei ole realisoitunut. Vaan ainut realisoituneet asiat on ollut isänmaallisten realistien näkemykset siitä, mitä tulee tapahtumaan. Ja ne tuli jo lueteltu tuossa alussa. Pelkkää negatiivista. Ei mitään, mikä tuo mitään lisäarvoa tälle maalle. Pelkkää sosiaalista ja taloudellista taakkaa. No, hyvä esimerkki myös oli median toiminnasta meidän oman kotipoika James Nikanderin, also known as Musta Barbari, räppärin perheen ahdistelu, kun poliisit oli kysynyt papereita kadulla. Ja oli sitten Mustan Barbarin äiti ja joku kaveri siinä pistänyt vähän ranttaliksi. Ja sitten oli tehty rikosilmoitusta, kuinka poliisi on toiminut väärin ja sitä sun tätä, ja hirveätä media-aikaa sai Musta Barbari asiansa kanssa. Ja media toitotti, että miten poliisi voi toimia näin. Ja no, sitten kun asia taas tässä selvisi joku aika sitten, niin mitään, mitä James Nikander tai hänen äitinsä oli kertonut asiasta, niin mikään ei pitänyt paikkaansa. Silminnäkijöiden mukaan ainut, joka siellä oli käyttäytynyt epäasiallisesti, oli James Nikanderin äiti. Hirveä vauhkominen oli siitä asiasta silloin, kun se tuli pinnalle. Mutta nyt, kun on todettu, että ei ollut mitään poliisin toiminnassa moitittavaa, niin ei ole kukaan, tai hyvin harva ja hyvin pienellä huomioarvolla, on sitten korjannut tätä uutista siihen muotoon, mitä oikeasti tapahtuu. Erittäin surullista. Voi kysyä, että mikä on median tarkoitus. Mikä on se, että tavallista kansaa johdetaan harhaan? Siinä ei ole mitään järkeä. Täyttä hulluutta.
No, se on pelkkää sosiaalipornoa. Mut pakko palata tähän Otanmäen asiaan. Se on äärimmäisen ikävää, äärimmäisen surullista. Että täällä ihmiset menettää henkiä sen takia, tai koskemattomuutta, mitä tahansa. Että tänne tulee porukkaa mukaan apua hakemaan. Tai millä tahansa verukkeella. Ja täällä maksetaan rahallista ja sosiaalista hintaa. Ja tässä mittakaavassa. Onko tästä vuosi, puolitoista irakilainen nuori mieshenkilö polttomurhasi suomalaisen 17-vuotiaan tytön, joka ei halunnut olla tämän kaverin kanssa. Otanmäen tappo, lukuisia raiskauksia, pahoinpitelyitä, julkeata käytöstä. Ihan mitä tahansa. Mitä tahansa niin kuin löytyy jostain rikosmääritteistä, niin kuin kaikki löytyy. Päivi Nerg osasi aikanaan kertoa, että jokaisen tänne tulleen taustat tiedetään. Heidän olinpaikat tiedetään. No, myöhemmät ajat hän on sitten osoittanut, että ei tämä ole missään määrin totuudenmukaista puhetta ollut. Tänne on tullut kaiken maailman ISIS-jihadisteja ja porukkaa vaikka millä verukkeella ilman papereita. Kukaan ei voi tietää, ketä nämä ihmiset on. Osa on painunut maan alle, osa on siellä, osa on täällä. Nyt me vaan odotellaan sitä, että kuinka tämä soppa syvenee tässä. Jokainen, joka saa sen kielteisen turvapaikkapäätöksen, lukkojen taakse ja kotiin. Tai ihan sama mihin, mutta pois tästä maasta. Tai ainakin ne pidetään siellä lukkojen takana niin pitkään, kun niitä ei pystytä tai haluta tai voida palauttaa. Mutta ei voida tehdä näin, että kerrotaan, että joo, ei tule turvapaikkaa, päästetään vapaalle jalalle. Ja sitten tuolla suomalainen veronmaksaja, se on siellä uhkan alla sitten, mitä tapahtuu. Osanotto tämän Otanmäen uhrin perheelle ja kevyitä multia itse uhrille. Tässähän tätä ajatusvirtaa taas oli. Palaamme asiaan, kun ajatuksia ilmenee. Isänmaan puolesta.